Studiossa on kolme ihmistä, joita yhdistää intohimo ruokaan ja usko siihen, että sillä on väliä, mitä me syömme. Inhimillinen tekijä TV1:ssä perjantaina kello 22. Joskus kun oikein potukkaa, päätä särkee, etkä tahdo päästä eteenpäin. Ota kolme kylpyä tai virkistävä suihku. Lähde kiinteilemään tai vesihiihtymään. Rakenna hiekkalinna. Heti trampoliinilla. Olla karaoke. Heitä perke. Liftaa. Kiinnostele. Elmoin. Suosottele. Muodostele. Tai opettelemme konsert. Joskus kun oikein totuttaa, istuu vanha, älkä tee mitään. Kyllä elämä kantaa. Oppiminen on oman pään pääomaa, hyödyllistä huvia, intohimoa, aivojumppaa, näkökulmia, kieliä, kulttuuria, uusia maailmoja, ymmärrystä ja avautuvia ovia. Matka, joka ei päätä koskaan. Mitä sinä haluat osata? Vesi on hyvä, kun on puhasta. Sillä voi sammuttaa janon tai tulipalon. Mä tarvin vettä enimmäkseen juomaan. Vesi on tosi hyvä, koska se maistuu siltä. Meillä on hyvää vettä. Lahjoittamalla Unicefin janokampanjan ravintolassa tai tekstiviestillä tarjoat hyvää vettä lapselle härässä. Elämä on suurta teatteria. Väittävättä jotkut, että se on suurta ilmeillä. Epäilemättä me olemme erilaisia näyttelijöitä kaikki. Odotamme kätten taputuksia roolisuorituksestamme, mutta onkohan siihen aina aihetta? Eivätkö muut näe meitä hieman toisin silmin kuin me itse? Ei ainakaan vanhalla kunnon Shakespearella ollut ylen ruusuisia käsityksiä meistä ihmisistä, kun hän kirjoitti. Ihminen, ylpeä ihminen.
Pukeutuneena pienen lyhyen arvovallan paitaan hän tekee niin mielikuvituksellisia mahtitemppuja korkean taivaan alla, että enkelitkin sitä itkevät. Ohitsemme kuvat kulkevat. Elämän teatterin näyttelijäkartti on rajaton. Tässä on mies, joka esittää johtajan roolia. Johtajan suurella J:llä. Suuren liikelaitoksen minä. Kotona rouvajohtaja hoitelee valtikautta. Tällä konttorissa valta on herra johtajan käsissä ja sen käyttö estotonta. Tämä ja tuo ja tuhat muuta asian hoitavat. Miksi? Siksi, että johtajakin herra Paratkoon on vain ihminen, jolla on ainoastaan kaksi kättä. Hänen on pakko turvautua vieraisen työvoimaan ja tässä ovat sen seuraukset. Kun henkilökuntaa näin on puhallettu uutta työintoa, onkin herra johtaja sitten itse valmis aloittamaan päivän raskaan uudistuksen. No, älkääpä sulko liikoja. Katsopas edessä jämerä, peloittava herra johtaja, takana vain heikko, horjuva ihminen. Hän aloittaa päivän avaamalla viinakaapin oveen. Kas. Oho, silläpäs pojilla onkin karesittava batteri sieltä. Sitten varmemmaksi vakuudeksi painallusnappi. Niin. Nämä ihmiset ovat jo tottuneet tuohon merkkivaloon. Herran johtajalla on neuvottelu. Ja mikäli vanhat merkit pitävät paikkansa, näin heti aamusta alkanut neuvottelu jatkuu kyllä pitkin päivää. Ei, johtajalla on neuvottelu. Johtaja ei ole nyt huoneessa. Johtaja on nyt juuri lounaalla. Johtaja on varattu. Ei, johtaja ei ole tavattavissa. Henkilökunta ymmärtää kyllä ystävän. Ravintolan kantapöytä kutsuu. Mutta henkilökunta ei saa ymmärtää mitään. Sen on tehtävä työtä. Siispa on taas annettava vähän puutia ja kyllähän aina tikusta asian saa. Voi Peikkosen. Onko tämä nyt laita, että palannut tikku lojuu lattialle 10 laiskaa ihmistä ympärillä? Kuulkaas nyt kerrankin, tässä konttorissa on noudatettava siisteyttä. Siisteyttä! Samassa kaupungissa juuri samalla hetkellä mua on piinattu ja kiusattu. Matematiikan opettaja teki puolestaan liidusta asiaa. Liitu, se on lattialla. Miksi ei kukaan oppilasta rinnasta nostamaan? Täytyykö tässä oikein karttakepin voimalla ruveta muistuttamaan luokkaa siitä, mikä kuuluu hyvään käytökseen ja hyviin tapoihin? Miksi nämä uppiniskaiset oppilaat eivät esitä omaa roolia niin kuin se on kirjoitettu? Pitää olla huomaavainen ja kohtelias. Missä on vika? Selitys on siinä, he eivät voi kunnioittaa opettajansa, joka ilmestyy luokan eteen alkon parfyymeille tuoksuen, ja siinä tilassa erehtyy poikkeamaan hyvän kasvattajan tieltä. Tämähän on ensimmäinen kerta kokonaisen vuoteen, kun minä... Emme kernaasti tahtoisi tuomita, ettei meitä tuomittaisi, mutta hyvä neuvo on nyt ankarassa kotikurissa elävälle opettajalle tärkeä. Älkää ihmeessä vaan ruvetko juhlimaan eilisiltaista vuoden ensimmäistä horjahdusta alkoholipitoisten aineiden parissa. Pelkäämmepä, että iltapäivällä tulee neuvoistama huolimatta olemaan lupaa matematiikan tunneita. Puumatta paras. Todettakoon vain, että tapaamme herran johtajan ja matematiikan opettajan siinä pyhätössä, missä ei tunneta luokkarajoja, missä elävät vapaus, veljeys ja tasa-arvoisuus. Äsken alkanut tuttavuus jatkuu nyt saman pöydän ääneen.